Hei ja tervetuloa katsomaan uutta videota. Tänään olisi vuorossa taas uusi esihistoriallinen tietovideo. Archaeopteryx. Ensimmäinen Archaeopteryxin fossiili löydettiin Saksasta vuonna 1861. Löytö paljasti korpin kokoisen eläimen, joka osasi lentää, joskaan ei erityisen hyvin. Archaeopteryx eli myöhäisjurakauden Euroopassa 151–146 miljoonaa vuotta sitten. Jotkut tutkijat arvelevat, että Archaeopteryx on vanhin tiedossamme oleva lintu. Se peri pitkän luisen pyrstönsä ja hampailla varustut leukansa teropodidinosauruksilta. Tutkimukset ovat saaneet meidät ymmärtämään paremmin lintujen alkuperää ja dinosaurusten kehitystä. No niin, siinä oli taas tällainen lyhyt tietovideo ja toivottavasti se auttoi joitain teistä ymmärtämään enemmän arkeopteryksistä tai tietämään sitä enemmän. Mutta joo, heippa!